Mä oon ollut täällä Kaldoevin erämaassa 5 päivää, ainakin 100 kilometriä tän GPS:n mukaan patikoinut, ja mä oon tehnyt tän patikoinnin tän jättiläisjumppapallon kanssa. Seuraavaksi tulee pätkiä, että miten tän jumppapallon kanssa liikutaan. Tämä on muuten Skaidijärven tupa lähellä Nuorgamia, ja nyt on multa vielä 4 kilometriä matkaa sinne Nuorgamiin. Sitten retki on ohitte.